Mikä sunni töissä? No joo, me mennään liikuntatunnille. Joo. Onko oli tässä liikuntaa? No on siinä alussa. Sen takia sun jätettiin paljon. Emme kerennyt vaihtelemaan mitään paikkaa. Mitä pitää tehdä? Sille tuo nyppi näyttää sinisiltä, missä pallo kulki. Pitäis mukaan siirtää sitä? Niin. Oikeesti? Niin. Missä kamera on? Siellä. Ja sen koko ajan me käännetään, niinkö? Niin. Missä pallo on, niinkö? Tämä? Niin. Tuo nyppi näyttää vaan pallo siltä, niin sillä se on. Joko tää niinku kuvaa? Joo. Kaikki tehtävä. Joo. Juuri pelattuun pelin tuloksia. Lauttio P. Sininen, Kajo Keltainen 1-4. Lauttio P. Sininen, Pepo Violetti 0-11. Lauttio P. Valkoinen, Pau Valkoinen 0-3. FC Reipas Oranssi, Lauttio P. 1-3. KJP Kyky, IPSI 1-0. Ottelutulokset löytyy CrossBorder Cup-sivulta tai osoitteesta fvp.torneopal.fi. Tulokset yhdistyvät sinne aina ottelun päätyttyä. Palo vaan!
Thank you.
Toni ja Peetu, vaihtakaa paikkaa. Äkki Toni ja Peetu. Toni vasemmalle, seuraa peli nyt. Sinne tulee jo. Näin, vielä vaan. Niin, sit on kiire. Ketä puolustat? Vini kanssa. Vasko! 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 Siellä vaan! Vini vaihto! Vini vaihto! Vini vaihto! Sattuu! Lähemmän vastaan, laitaan.
Hyvä veto. Hyvä.
Loistavaa. Hyvää työtä, Kappa. Nyt Peetu maalille. Apu! Apu, tuu tänne. Nyt tuta ja päästään alaspäin. Toni tuu vasemmalle. Selvä hei. Rauhassa mukaan. Suojaa, pidä huolta siitä pallosta. Nyt ei meille kappe kyydä. Kummalta puolelta? Leevi! Helva Leevi! Hyvä, äkki vaan. No niin, sit puolelta! Ylöspäin, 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 ylöspäin! Mistä on takana siellä takana? Vastaan! Jaksaa, jaksaa vielä! Helva Elias! Hyvä Elias! Helva, lähellä. Kiitin sana. Peetu! Katso ylös vaan, Peetu. Seuraavia pelejä alkavaksi 14.30 otteluohjelman mukaan. U8 kilpa Nurmi ykkösellä, Kajo vastaan Pepo Lila, Nurmi kakkosella, Valtiokai Sininen, Kumu JT sekä U8 haaste Nurmi kolmosella, Pepo Violetti vastaan Pau Valkoinen sekä Nurmi nelosella. Valtiokai Sininen, IPS Punainen. Nämä ottelut alkavat siis 14.30. Toni, oot puolustaja alhaalla. Maalille äkki, maalille, maalille, maalille. U8 kilpa ja haaste. Sarjojen palkintojen jako alkaa viimeisten pelien jälkeen. Kaikki joukkueet kokoontuvat tuonne 100 metrin lähtöpaikalle. Ja kuuluttaja kuuluttaa joukkueen kerrallaan. Palkinnot jaetaan. Katsomaan edustalla. Tani, hieno katto oli. Hienosti katkasi ja pelasti eteenpäin. Ei voi mennä tälleen, me sanon, että tähän näin tullaan. Jalat liikkeelle jollain. Valmiina menee. Sinne vaan. Sairaasti, sun pallo koko. Nyt johe. Levele Vili, miten voi sulle syöttää? Ei tullut, kun et ollut paikka. Hyvä Rasmus ja mukavaa. Liikuta vaan. Okei, mukavaa katsoa. Ja levele, levele Toni. Tuonne laita ne levele. Niin, anna apuja. Yes. Päästä levele vaan. Siihen vaan. 14.30 alkavia pelejä. Pekonurmi ykkösillä, elitte
sarjaa KJP Futura sekä Tekonurmi kakkosella elittisarjaa myöskin MP Reipas. Hyvä jätkät! Hyvä pojat! Hyvä jätkä. Nyt on toisten peli ja sit on puolta mennä taas tuonne leirille. Hyvä pojat. Se peli on vastassa seuraavana. Mahtavaa pojat. Mistä tää sammutetaan? Mä seuraavaksi. Joo, sillä kuvaamaan seuraavaksi. Joo, peli hyvin. Mahtavaa peliä, Santtu. Siinä voi kuvata. No okei, hyvä. Kato, minä en muistanut käännellä aina niin jännä peli. Oli tiukin vähän jännä.